Elky-yhtiöt Oy on nurmijärveläinen perheyritys yli 50 vuoden kokemuksella. Päätuotteitamme ovat maa-aineskuljetuksiin soveltuvat kuorma-autojen ja perävaunujen päällerakenteet. Ammattitaitoiset työntekijämme pystyvät kuitenkin tekemään metallista käytännössä mitä tahansa. Elky-yhtiöt Oy:ssä tuotamme ratkaisuja, jotka perustuvat vahvasti asiakkaan tarpeisiin ja toiveisiin. Asiakas on toimintamme keskiössä ja tuotteemme vastaavat tarkasti heidän tarpeitaan. Meidän tuotteemme ovat laadukasta kotimaista käsityötä. Lisäksi asiakkaidemme tarpeet täytetään myös tuotteen toimittamisen jälkeen. Panostamme merkittävästi jälkimarkkinaan varmistaaksemme, että asiakkaamme saavat tarvitsemaansa tukea ja huoltoa nopeasti.